No niin, terve vaan kaikille. Sain Honkola Juhalta tämmösen mielenkiintoisen Jopin kevätkaudelle, eli tuottaa vähän videoblogia itsestäni ja mitä se minun elämä ja lipoarki on, niin laitetaan homma tästä liikkeelle. Nyt on lauantai-aamu, mistä homma startataan ja tarkoittaa meillä Lipossa yleensä perinteisesti niin palolaitosaamureenejä, että sinne nyt lähdettiin matkaan ja tämä aamu on siinä mielessä poikkeuksellinen, että valmentaja saa käydä tämmösen tiukennetun tammikuun jälkeen niin kehon koostumusmittauksella tähän ennen reenejä, niin vähän jännittää mitä ne mittarit näyttää, mutta että siitä sitten mennään reeneihin ja katsotaan. Kakkospelijohtaja Hirvonen on luonut harjoittelun sisällä ja vettää aamureeni, että mitä siellä on luvassa, että ulkopelipainotteista tekemistä joka tapauksessa ja kuntopalotestiin. Siitä liikkeelle. Tässäpä sitä nyt mennään kohti kehon koostumusmittausta. Siellä yläkerrassa niin ennen käytettiin pihtejä, mutta nykyään on semmonen hieno InBody-laite, joka sitten kertoo, että mitä siellä kehossa niinkö on, että onko siellä läskiä kuinka paljon ja lihasta. Että ihan mielenkiinnolla edellisen kerran otettiin tossa joulukuussa ja ainakin itsellä on olettamus, että olisi selkeästi niin arvot parantunut, että lihasmassa ainakin nyt olisi pysynyt samassa ja varsinkin, että rasvamassa on reilusti lähtenyt, mutta saa nähdä. Siellä on vastassa mua meidän joukkueen valmennustiiviin kuuluva testaamista vastaava Lainen Tommi. Niin katsotaan mitä tulokset on. Niin jo, reenit ja kehon koostumusmittaukset takana ja hyvää tovi sitten ja päästy olemaan kotonakin. Nyt aika lailla tämmöstä niinkö päälle rentouttavaa touhua, mikä on joka päivästä meidän perheessä. Eli tämän meidän vallukoiran kanssa niin päivälenkille. Mutta aamusta vielä sen verran, että ensinnäkin reeneistä ja tosi hyvä fiilis. Eli siellä heitettiin kuntopallotestit, niin Jokinen ja Kurkela etunenässä niin paransin melkein metrillä niin pää yli taakse tuloksia ja muuten sitten reeninä niin paljon ulkopelitoistoja saatiin tehtyä, että Hirvonen ihan mukavasti niin poikia siinä juoksutti sitten, että kaikin puolin onnistunut reeni ja sitten omasta kehon mittauksesta niin 4 kiloa oli saanut rasvummassa valmentaja lähtemään pois, niin ollaan ihan hyvässä vauhissa, että on sitten keväällä siinä kunnossa, että kehtaa noiden meidän huippu-urheilijoiden vierellä seistä kentällä ja johtaa peliä. Nyt sitten oikeastaan ei sen kummempi, ajattelin käydä illalla vielä tästä nyt lenkin jälkeen niin hukassa niin podaamassa kädet turvoksiin ja sen jälkeen sitten niin pääsee viettämään kotiin lauantai-iltaa perheen kanssa. Ja huomennakaan niin ei oikeastaan sen tähteellisempää, että tuon Paulan kanssa hän haastoi mut squash-peliin, niin lähdetään sinne uusi perheriita sitten hankkimaan. Että tuntuu olevan naiselle niin vaikea ymmärtää, että jos mies voittaa, niin katsotaan miten se huominen nyt sitten menee. Semmoista lepposta meininkiä.